Nauti rauhallisesta hierontahetkestä yhdessä lapsesi kanssa. Tee ympäristöstä erityisen viihtyisä sytyttämällä kynttilä, kuuntelemalla musiikkia tai laulamalla hieroissasi. Valitse ajankohta hieman ennen lapsesi nukkumaanmenoaikaa tai vähintään puoli tuntia syömisestä. Aloita asettamalla etusormesi lapsen kämmenten alle ja peukalosi niiden päälle. Sivele peukaloillasi lapsen kämmeniä keskeltä reunoihin päin. Hiero sitten kämmeniä etusormellasi. Vetele peukalollasi ja etusormellasi kevyesti ranteesta alas lapsen sormien väliin. Hiero sen jälkeen kämmenelläsi ja peukalollasi käsivarsia ylöspäin lihaksiin keskittyen. Säilytä tasaisen rauhallinen tahti koko hieronnan ja hyväilyn ajan. Kosketus tuo sinulle ja lapsellesi levollisen, harmonisen olon.